Moi vaan taas kaikille katselijoille. Tuossa näkyy menneen jo 41 000 näyttökertaa rikki. Mä kyselin, mitä te haluaisitte minulta tämän kunniaksi. Ja aika monella tuli sellaista palautetta, että haluttaisiin lisää faktoja. Mä olen kirjannut teille 25 faktaa lisää edellisen videon jälkeen. Silloin oli 17 faktaa, nyt on 25. Eli mä olen ruvennut kävelemään alle vuoden vanhana ja puhuin lauseita 1,5-vuotiaana. Kohta 2. Meidän kylällä oli tanssilava, jossa opettelin tanssimaan ja osasin tanssia valssia ennen kuin osasin lukea. Ja osasin lukea suoraan jo 6-vuotiaana. Eli 5-vuotiaana vetelin valssia ihan sujuvasti. Kohta 3. Koulussa olin hyvin ujo ja hiljainen ja arka. Kohta 4. Matematiikka, äidinkieli ja englanti olivat minua kiinnostaneita aineita, mikä ei tarkoita sitä, että päästötodistuksessa olisi ollut niistä kaikista hyvä arvosana, mutta niistä tykkäsin eniten. Ja aika paljon sen takia, että niissä oli määrätietoiset opettajat, jotka pitivät huljunoivan luokan kurissa. Kohta 5. Mulla on jäänyt nilkka, vasen nilkka polkupyörän pinnojen väliin niin, että tuli haava luuta myöten ja se haava sitten märki ja yhden kesän pomppi sitten kynäsauvojen varassa. Kohta 6. Olen ollut töissä kansainvälisellä leirillä, missä oli puolalaisia partiolaisia ja Suomesta partiolaisia ja sitten mä olin niin kuin 4H-yhdistyksen edustajana siellä mukana. Mä oon tehnyt koko työurani numeroiden parissa töitä ja mä oon rakastanut sitä. Mä oon todellakin ollut numeroihminen ja jokaisessakin työpaikassa, missä mua kiusattiin, niin mä tykkäsin silti mun työstä. Mä en vaan tykännyt kaikista työkavereista. Olen ollut 2 kertaa ehdokkaana kuntavaaleissa. Ensimmäisen kerran olin omalta listalta ja toisen kerran Vasemmistoliiton listalta. Olen kohta 9. En osaa ottaa suoria määräyksiä, eli en testienkään mukaan sopeudu tällaiseen suoraan esimiesalasuhteeseen, vaan tykkään, että mulla annetaan iso kokonaisuus ja vapaat kädet tehdä se. Kohta 10. Testien mukaan olin keskivertoa älykkäämpi kielellisesti, matemaattisesti, yleisesti ja loogiselta päättelykyvyltäni. Kohta 11. Meillä on ollut koiria, yleensä 2 koiraa, vuodesta 1998 lähtien ja vuodesta 2001 lähtien vain kotimaisia kodinvaihtajia tai ulkomaalaisia rescue-koiria. Kohta 12. Olen todella huono ruoanlaittaja. Siksi en tee sitä pyydettyä kokkivideoon, koska todennäköisesti palaisi kuitenkin mun ruokapohjaa. Kohta 14. Olen erittäin laiska siivoamaan. Siis todellakin yritän näihin videoita varten löytää sellaisen nurkan ja sopukan, missä nyt ei kauheasti sen sotku näkyisi, mitä täällä niin kuin muualla päin kämppää on. Ja kohta 15. Televisiosta tykkään katsella erityisesti Freein näitä rikosjuttuja, mutta tykkään myös paljon Netflixistä. Ja meillä Netflixi nyt on ollut aika kauan aikaa jo. Kohta 16. Olen lausunut runoja 11-vuotiaasta lähtien ja täsmälleen saman verran olen myös kerännyt postimerkkiä ja kokoelmassa ne on tällä hetkellä noin 10 000 merkkiä. Kohta 17. Lapsena olin pingiksessä kylän paras tyttö ja pojistakin ainoastaan mun veljeni oli mua parempi ja olin myös tosi huippu pelaamaan koronaa. Ja koronassa voitin yleensä myös veljeni. Kohta 18. Olen ollut käräjäoikeudessa muun muassa sen takia, että ensimmäinen aviomieheni uhattiin tappaa, ellei minä olisin maksanut tiettyä rahasummaa. Ja kävin sitten oikeudessa hakemassa tämän rahasumman takaisin itselleni. Kohta 19. Kun olin lihavimmillani, painoindekseni oli 48,2. Eli mä painoin lähes 120 kiloa. Kohta 20. Mä laihdutin 62 kiloa ja kaikki meni hyvin siihen asti, kunnes
ruvettiin vekslailemaan lääkkeiden kanssa ja nyt taistelen tämän painon kanssa, mutta olen kyllä monta kymmentä kiloa vieläkin kevyempi kuin mitä olin silloin painavimmilla. Niin. 2021. Mä olin pikkutyttönä lasinsirpaleella vetänyt haavan jalkaani. Ihan vaan kun mä halusin nähdä, että mitä siinä tapahtuu, jos mä vedän se haavan. Aika tyhmä temppu. Kohta 22. Mun sydän on käynnistetty sähköisesti. Mulla on etesvärinä eli flimmeri ja sitä yritettiin kerran tahdistaa niin, että nukutettiin ja pamotettiin ja se pysyy minuutin oikeassa rytmissä ja sen jälkeen sitä ei ole enää yritetty tahdistaa. Kohta 23. Mulla on tukipohjalliset molemmissa molempia jalkoja varten, koska mulla on mun normaali jalan askellus on vääränlainen. Kohta 24. Mulla on edessä kaihileikkaus, eli nyt mun harmaa kaihini on siinä pisteessä, että olen puolen vuoden leikkausjonossa ja sinne sitten tähtään, ellei sitten se pahene niin paljon tässä, että joudutaan aikaistamaan sitä leikkausta. Ja edellisessä faktavideossa mä kysyin teiltä, että mitä on se, kun mun epikriisissä luki, että molemmissa polvissa on röllykät. Kohta 25 minä kerron, mitä ovat röllykät. Mulla on molemmissa polvissa, polvin sisäpinnalla, semmoiset pallukat, mitkä ovat muodostuneet erinäisistä kudosnesteistä siltä ajalta, kun olin kaikkein painavimmillani. Niin ne ovat sitten röllykät. Tämä oli minun kiitokseni niistä 41 000 näyttökerrasta, mitä videoillani on ollut. Ja seuraava video tulee olemaan sitten omistettu meidän kreikkalaiselle rescue-koiralle Scarletille ja kaikille niille ihmisille, jotka auttavat Scarletin pääsemistä meille. Seuraava video kertoo siis tästä koirasta. Ja siitä eteenpäin vielä mietin, mikä sitten seuraavaan siitä on. Mutta mä lopetan tähän nyt tällä kertaa. Kiitos ja kumarrus jälleen teille kaikille. Ja hei ensi kertaa.